Katson taaksepäin ja kiskot sinne jää. Juna just yhtään, enkä minä niin tuukkaan, että sinulla asioiden perään. Ihan näin alkuun, jos saan ojentaa teille nämä Togosta. Olin matkalla Togossa ja te paljon matkustavana tiedätte, mitä merkitsee tuliaiset. Siinä on togolainen rapsi. Voi kiitos! Tämä oli kyllä nyt vähän jo liikaa, mutta tämähän on Eevan kokoakin suorastaan, jos ihan niin totta puhutaan. No niin, jos olet sitten valmis, niin istukaa alas ja aloitamme lähtiä. Ei. Toisinaan, mä oon kyllä. Pyytämällä, mene tuonne, tuonne. Olette väärällä. Näissä on ihan hyvä hajukin sitä, vaikka näin ei oikeastaan niin, mitenkään. Joo. Meillä on tämä lähetys aivan tuolta pikaa, että jos kiitos. Mä saan pyytää, istutte siihen. Voi, tämä on sangen surullisen mukavaa ja peijonamaisen kiva, että olen joo taas päässyt tähän kaviokkiin. Tämä on sitten jo varmaan 70,000 kerta, kun me tässä jutellaan näitä erilaisia asioita sun kanssa. Joo, mennäänpä asiaan. Tervetuloa rakkaat Radio 47 kuulijat jälleen tänne Riihimäelle meidän joka viikkoiseen tasavallan presidentin haastattelupika tentti minuuttiin. Herra tasavallan presidentti, kuulijoita on kiinnostanut viime aikoina hyvin paljon se, millä tavalla teidän linjanne on poikennut, ei sekään millä tavalla teidän linjanne on poikennut, mutta edeltäjänne Mauno Koiviston linjasta presidenttinä, mutta mitä mieltä te itse olette hänen, ei paitsi linjastaan, vaan presidenttiydestään, tai siis hänen persoonastaan. Mitä on Koivista? Puhutko sä koirista jotakin? Anteeksi. Koirista? Niin. Oliko tää kysymys joku Kennelliliiton hyväksymistä tähän maahan vai? Koivisto! Hänhän on Suomen presidentti, joka ei tällä hetkellä ole istumassa, vaan hän on eläkkeellä. KO-virasta. Minä olen nyt presidentti tällä hetkellä ja pyrin, minä loiva kameli, pyrin siihen, että tästä maasta tulee elämiskelpoinen. No se mitä nyt mun mielipiteet, niin tulee Mauno Koivistoon. Hän on pitkä turkulainen hontelo, hassu mies, mukava kaveri, isot kädet, joutuisa rukoilla. Ei juuri muuta tuu mieleen yhtäkkiä. Ei siellä niiden mökiläis vierailu joskus on sinne kesäisin, niin kyllä aika huono viilinki on ollut niiden kahvipöydässä. Kuivaa ja Kainuun juustoleipää joutuu narskuttamaan, että nitinä kuuluu, vaikka pizzeria ihan vieressä. Kaikkia sitä. No, anyway, sillä oli hyvä kausi. Tarvitseeks muuta nasauttaa tuohon vielä argumentteja, Manu? Vai pysytkö päin muuta? Jos mieleen tulee, joo. Te kuitenkin, jos tuosta oikean johtopäätöksen vedin, tulette ihmisinä keskenänne toimimaan. Kyllä meillä marakas sillä, että ei ole mitään, ei ole keskenämme ei ole sillä tavalla mitään. Akoistamme ei olla mustasukkaisia ainakaan kesken. No mutta silloin asiat ovat perin onnellisessa jamassa. No se on perin onnellista ja se voisi olla peijonamallakin kannalla, mutta kun näin nyt ei vaan ole. Minä haluan kuuntelijoiden puolesta kiittää teitä tästä vaivannäystä. Kiitoksia teille, herra tasavallan presidentti. Kiitos. Kiitos. Nyt se tuli oikea paikka. Niin tuli. Ensi viikolla sitten uudet aiheet jälleen. Joo. Mitähän sä haluat kysyä sitten ensi viikolla? Mulla on siinä kyllä hyviä aiheita. Mitä se? Voitko puhua jostain ihan jostain ufoista? Valehdellatko mä oon nähnyt ufo? Ei, mulla on kasvonkohotusleikkaukset. Joo, aiheena. Juu, eikä pelkästään kasvonkohotus, vaan toidaan koko pelon leikkaamalla ihan mitä. Osia hyvään. Osia hyväänsä, joo. Jes. No, Marjola on valaa. Muutama keppana ennen kuin kotiin älytään hengen. Juu, kepartit. Ota mä nakkata senä kotiin. No niin, ei kun menossa.